Sinä biisi, mä vaan ajattelin kertoo miksi, ei kannata ostaa hyvinkin. Jos valtio on luvannut vaihtaa sun tapetit sun isä kerran alas, ei ole hevosilla heni. Syövät ne kaikissa seiviin. Enkä mä viitti ostaa Flyygeli. Sillä valtio on luvannut vaihtaa tapetit mun asuntoon. Syövät ne tallissa se niin. Mutta tää ei oo valittina biisi. Mä vaan ajattelin kertoo. Sen ajan kesken keliin I don't know.
Thank you.